Vetteli noin 11 ja tehnyt tälleen tämän videon, kun mun koneen YouTube vittuilee mulle aika paljon, niin katsotaan, jos kännykällä pystyy uppiin tän. Niin kerron joo, että mun YouTube ei jostain vitun hienosta syystä toimi. Ja niin, ja sit tai kyllä se toimii, mutta ei kunnolla, mutta esimerkiksi kun mä yritän uppia videoon, niin se kestää 900 minuuttia. Elikkä noin 13 tuntia oliko se. Joten mä en vittu millään jaksa odottaa 13 tuntia. Joten heti kun mä saan nettiasiat sun muut kuntoon, niin tulee varmaan video, mutta varmaan Mipe voisi tuppia mun puolesta, niin kuin ainakin, jos se kuvaa mun kanssa, niin näin. Teemme tässä mitään ja vittu piarasit sä. Mä oon kaverishuoneessa joo, mutta mä nyt otin tämmöset hienot tästä, katsotaan siellä on varja. Varja näkyy ja eestoakin. Mut siis, vittu. Joka tapauksessa, niin tää oli tässä ja mä kuittaan asian. Moro.